Kanella maali vähällä mennyt kyllä. Tullut paniikki, mutta Pietin rauhoittaa hyvin. Siitä seurauksena sitten päässään tuonne hyökkäyspäin. Ja oi, oi, oi. Juho Teppo Bäri. Ainakaan. No niin. Juho Teppo Bäri. Tornion palloveikkojen dynamoks voi sanoa. Se olisi keskiviikkona ensimmäinen Merilapin derby vol. 1. Putaa hallissa. Minkälaisia fiiliksiä tuo derby pelimiehessä herätti? No kyllähän derby on semmoinen, se on niin kuin sanotaan, että varmasti tämän vuoden alkukauden kohokohta, että kyllähän tätä peliä on odottanut kaikki pelaajat, tätä on odottanut kaikki taustat, tätä on odottanut kaikki Merilapin ihmiset, kaikki ihmiset Suomessa varmasti katsoo peliä, ketkä futsali-ihmisiä on keskiviikko ilta, niin ei tämä paljon sanoja tarvitse, että kyllä tämä on huippupeli, kaksi hyvää joukkoa kohtaa toisensa, että on kyllä mukava peli tulossa. Niin, millä aseilla Toppila lähtee Kemiä haastamaan? Sarja kärjessä tällä hetkellä RC Kemi, niin millä aseilla lähtee haastamaan? Just niin kuin siinä sanoit, että sarja kärki tulee meille kotiin ja Tornion, että meillähän nyt sillä lailla ei ole voitettavaa tässä pelissä ja kyllä me ollaan tarkkaan katsottu, miten Kemi pelaa ja varmasti siitä tietää, mitä Kemi hakee ja miten Kemi haluaa futsalia pelata. Että siihen on nyt on ihan keitokset keittänyt ja Kemi vahvistui puritte vielä huippupelaaja tullut siihen, että vahvistunut vielä kaiken hauskan lisäksi, niin tulee kyllä mielenkiintoinen peli. Niin, onko siellä jopa sellaisia tiettyjä pelaajia, mitä nyt esimerkiksi Tornio ottaa huomioon? No, siinähän on joukkueellinen pelaaja, mitä pitää ottaa huomioon, että ei siinä nyt tänä kautena minun mielestä ehkä ei semmoista yksittäistä tarvitse nostaa esille, että kyllä se vahva joukkue tekeminen Kemillähän on se, millä ne pyörittää palettia, että ei ole sillä lailla varsinaisesti katsottu, että joku äijä pitää sulkea näin ja näin pois, että Suoreshan alkaa olla suomalaisille aika tuttu pelaaja, että tietää miten pelaa, mutta siinä on joukkueellinen pelaaja, mikä nyt ottaa huomioon. No miten sitten vastaavasti toisinpäin? Teidänkin joukkue on uudistunut viime kaudesta todella paljon, niin onko Kemillä jotakin sellaisia soppia kehitettävänä, että onko jotain pelaajaa, mitä kannattaa erityisesti tuon pöydästä katsoa? No, nyt on tietenkin aina helppo nostaa jalustalle sitten tämä uusi Fernando. Meillekin aika uusi kortti vielä, että kaveri on ollut pikkusen nivusvaivaa, kun tänne tuli, että vähän huonoa säkää oli sen kanssa, mutta on kyllä osoittanut pelimiehen elkeitä, että yllättää varmasti meidänkin joukkueen pelaajat omalla tappaa, että meilläkin aika tasaa vahva joukkue kuitenkin, että ei sillä lailla, minun mielestä ei tarvi ehkä nostaa ketään sen kummemmin jalustalle niin tästä jo tällä haavaa. Niin teidän alkukausi, niin sen vois ajatella, että se on vähän, ei se hankala ollut, mutta se on semmoinen ollut mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen on oikea sana siihen, että siinä on reeni reeniltä, peli peliltä paranee. Hyviä nuoria jätkiä, Niskalan Ville, Eero Kaisto, Angeria Ville, Elias Lantto, kaikki nämä. Että viime reissu, kun oltiin Turku AU-reissulla, niin pojat sai paljon vastuuta ja todisti sen, että kyllä pystyy helposti liikaa pelaamaan. Että nämä jätkät, kun tässä kehittyy, niin kehittyy myös sitten meidän peli kanssa. Aika huimia harppauksia varmasti tämänkin kauan aika. Niin. Mites tosiaan, vaikka vähän sivuttiinkin jo, tuota joukkue viime kaudesta todella paljon muuttui. Lähti tosi isoja pelaajia pois. Mm. Miten se on siihen tähän tekemiseen? Vaikuttanut? No totta kai se vaikuttaa, kun siitä 4-5 maajoukkueen jää lähtee pois. Että sehän on selvä, että se sillä lailla vaikuttaa. Mutta me ollaan otettu se sillä lailla ehkä niin kuin omalla tapaa. No ei se niin kuin haaste välttämättä ole oikea sana, mutta se on niin kuin se on lyönyt tätä porukkaa enemmän yhteen, että nyt pitää olla entistä yhtenäisempi ja ei pysty sooloilemaan millään lailla kukkaan, että nyt pitää sitten niin kuin luottaa kaikki siihen, mitä nyt on sanonut, että mennään sillä, mitä on. Ja sitten siinä pitää sitten itse allekirjoittaneen ja kaikkien muuta kuin pikkusen kohottaa harteita vielä ja kaikkien pitää parantaa, että päästään samalle sijoille kuin viime kausina. Että onhan se tietenkin haasteellinen juttu, mutta toisaalta sillä lailla aivan mukavakin juttu jollakin tapaa minun mielestä. Ja myös niin kuin tietenkin pelaajien osalta se joukkueen vaihto, mutta myös valmennuksen osalta olekin itse
pitkä aikaa ollut valmentajana siellä ja vaihtunut nyt on junioriin, niin mitäs nyt on junioron uutta tuon? No reenit on aika erilaisia kollegiaikana, että paljon ehkä sillä lailla taktisempia ja keskitytään erikoistilanteisiin ja tämmöisiä enemmän ja niin rotaatiopelaamiseen paljon enemmän, mutta niin sillä lailla, että Olekilta on kyllä saanut tosi hyvät semmoiset perus basic perustat futsaliin ja Olekin teki huippua työtä meidän kanssa, siitä ei voi mitään sanoa pois ja nyt on erilaista on nyt ollut tämä meno Newtonin kanssa verrattuna Olekin. Niin, varmasti joo joo. Semmoinen vanhan liiton valmentaja kuitenkin Olekki oli. Olekki oli ja sillä lailla Olekki oli siinä huippu, että se oli semmoinen niin pelaajalähtöinen, että se kuunteli pelaajia ja yhdessä saatiin suunnitella juttua, miten mennään ja sillä lailla. Ja Olekkiä näkee paljon hallilla, kun se FTK:n tyttöjen kanssa siinä on, että onhan Olekin kanssa aina kaikki ketkä Olekin tunteen, niin onhan sen kanssa mukava Porissa ja kyllä vitsiä heittää, että meikäläinenkin aivan pikku nassikasta Olekin kanssa pyörinyt, niin se on mukavaa sillä tavalla. Vähän jo sivusikin uusista pelaajista, kun on tullut, se on tuo Fernando Diaz ja sitten mun uusi maalivat, Lari Honkanen. Minkälaisia miehiä nämä uudet miehet on, mitä ne on tuonut tuohon tähän peliin? No Lari on tuonut reeneihin semmoista tietynlaista johtajuutta tosi paljon ja ääntä reeneihin ja peliohjaaminen. Larillahan on paljon tykkää ohjata peliä ja se on hieno asia. Ja Lari on todella hyvässä kunnossa ja meillä nyt on kyllä maalivahti Katras on hyvä, että on Pietari juniorimaajoukkueessa onnistui tosi hyvin. Tervahalta viime reissulla onnistui hyvin. Nyt Lari tuli vielä, että on pojilla. Siinä on hyvä kilpailu ja se on tervettä kilpailua. Niin se hyvä terve kilpailu vielä aina eteenpäin. On. Kun kyllä. Se pelijärjestelmä taistelee ja joutuu näyttää joka kerta. Kyllä. Miten sitten tuo oma peli? Sulla on rooli kasvanut, niin kuin sanoit jo tuossa. Olet ollut oikeastaan tuon Sakarias El Kuassin kanssa teidän pistepörssissä 2+8 molemmat tehneet ja sitten Ville Niemelähän se on se uusi kannus, mikä tuli nyt. Ville Niskala. Eikö Niskala, niin sori. Niin, te olette sitä aika hyvin pitänyt kasassa. No minä tykkään henkilökohtaisesti, että vastuuta tulee ja siihen on jollakin tapaa pystynyt siihen niin vastaamaankin, että on onnistumisia tullut ja aina pystyy parantamaan, sehän on helppo sanoa sekin, mutta sillä lailla ei saanut tyytyä tähän, mutta pitää nyt jotenkin olla tyytyväinen, että aivan hyvin oma alkukausi on mennyt ja paljon vastuuta tulee, niin sitten pitää tulla tehojakin, mutta ei tässä ei mennä omien tehojeilla, että kyllä tässä halutaan, että joukkueen pelaaminen kehittyy ja nuoret jätket kehittyy ja sitä kautta saadaan tätä hommaa menemään eteenpäin. Kyllä. Eli teillä on muuten tuo tuleva viikko. Varsin raskas. Siinä on keskiviikkona tosiaan Merilapin derby, sitten on Vieska lauantaina ja Riemu sitten sunnuntaina. Milläs aseilla noita Vieskaa ja Riemua? No kuitenkin siinä samoista sijoista teidän kanssa taistelee playoffiin vasta. Että kyllä, se on nyt on vähän fiilis semmoinen, niin kuin pikkupoikana oli, että turnauksia otti, niin tämähän voi olla, vähän niin kuin miettiä, että tämä on yhdenlainen turnausviikko meille, että kaikki pelit on haastavia pelejä. Eka tulee Sarjakärki, sitten tulee Vieska, kova porukka, Riemu, aina hankala vastustaja. Että mukava viikko. Pelithän on kaikista mukavimpia ja pelien takia ja kotona saadaan olla ja tutut käy katsomassa pelejä. Niin tämän takia tämä hommaa tehdä. Että pelit on se suola edelleen, vaikka kohta 30 on mittarissa itselläkin, niin fiilissä olisi niin 12 vuotta. No kyllä. Näinhän se pitää ollakin. Joo, eli tosiaan teillä lakaa siis derbyllä keskiviikkona 18.30 Putaahallilla. Veikkaa, että Putaahallikin on varmasti täys. Onko jotain terveisiä kannattajille sanoa? No, sehän on varma, että halli tulee olleen täys, että siellä on varmasti monet jo ennakkoliput varannut ja terveisiähän nyt, mitä tästä halutaan sanoa, niin sieltä niin kuin minä sanoin heti kärki, että kaksi hyvää joukkoa kohtaa. Varmasti tulee kiihkeitä tapahtumia tulemaan kentällä, niin kuin aina Kemin kanssa on ollut. Ja se pitää kuitenkin muistaa, että Kemissä on taustoissa paljon tuttuja, kentällä on tuttuja. Että
kentällä tapahtuu mitä tapahtuu ja ulkopuolella kuitenkin ollaan kavereita, joka minun mielestä on tässä niin kuin, on kuitenkin huippujuttu. Että Kemin kuuluttaja kuuluttaa meidän pelejä ja sillä lailla, että kyllä niin kuin, siis minun mielestä tämä tilanne on hyvä ja siinä niin kuin, terve tämä kilpailu on, että tuota, kentällä räiskyy, mutta kentän ulkopuolella ja sitten haetaan kalloilta tuosta hampparit. Kyllä, kyllä, kyllä näin. Ja siinähän on semmoinen kuitenkin Kemi ja Tornio välillä se kiva via rakkaus suhe, että se pitää sillä lailla kivasti ylläkin. No on, on. Ja töissä kemiläiset sitten kuittailee, miten peliin menee. Ja siitähän kuulee puhelin soi, kävi pelissä miten kävi, niin aivan varmasti. Kyllä. No niin, kiitoksia Juhis ja tsemppiä tietenkin tähän viikkoon ja loppukauteen. Kiitos, kiitos.